Minä olen Annika Pasanen ja tulen Inarista. Ja olen oikein iloinen, että minut on kutsuttu tänne Korpilomboloon. Olen täällä ensimmäistä kertaa ja oli jo korkea aika päästä tänne. Tulen puhumaan suomen kielellä ja tulkit kääntävät ruotsiksi ja PowerPoint on englanniksi. Ja on täällä jokunen sana myös inarisaamea, eli nelikielisesti mennään. Minä olen Helsingin yliopiston jatko-opiskelija, tutkin inarinsaamen kielen revitalisaatiota, eli kaikkea sitä, mitä inarinsaamen kielelle on tapahtunut viimeisen 15 vuoden aikana. Ja olen töissä Suomi-Venäjä-seurassa ja yritän projektissa edistää suomalais-ukrilaisten vähemmistökielten revitalisaatiota Venäjällä, eli liikun aika isolla alueella. Minun erikoisalani on kielipesä ja kielipesätoiminta kielen elvyttämisessä. Ja mikä on kielipesä, niin siitä tulette kuulemaan kohta, jos ette sitä jo tiedä. Minulla on myös aika henkilökohtainen suhde tähän inarinsaamen kielen revitalisaatioon. Esimerkiksi omat lapseni ovat oppineet inarinsaamen kieltä kielipesässä, vaikka meidän perheemme on etnisesti aivan täysin suomalainen. Ja ehkä se jo osoittaa, että inarisaamen kieli on noussut Inarissa jonkunlaiseen prestiisikielen asemaan, että myöskin suomalaiset haluavat lastensa oppivan sitä. Tulen siis tänä päivänä puhumaan inarisaamen kielestä, miten siitä tuli menestysesimerkki revitalisaatiosta. Vähän maailmankielistä, mitä maailmankielille on tapahtumassa. Revitalisaatiosta ja erityisesti siitä, miksi revitalisaatio usein ei onnistu, taikka ei johda sellaisiin tuloksiin, joita on tavoiteltu. Ja lopuksi yritän peilata kaikkea tätä hieman meidän kielen tilanteeseen ja pohtia sitä, mitä meidän kielelle kannattaisi tehdä juuri nyt kaiken sen tiedon valossa, mikä meillä on maailman muiden vähemmistökielten elvyttämisestä. Anaraskiela, inarin saamen kieli. Sehän on yksi yhdeksästä saamen kielestä, joita nykyään puhutaan, ja sitä on aina puhuttu vain Inarin kunnan alueella. Inari on inarin saameksi Anar. Inarin saame on aina ollut pieni kieli, sillä ei ole koskaan ollut yli 1000 puhujaa. Ja tällä hetkellä puhujia on 300 tai enimmillään 350. Vielä 1900-luvun alussa inarinsaamen kielen asema oli sillä tavalla hyvin vahva ja stabiili, että sitä puhuttiin kaikissa inarinsaamelaisissa perheissä. Mutta 1900-luvun alkuvuosikymmeninä kielen tilanne alkoi muuttua, ja se muuttui hyvin nopeasti ja radikaalisti muutamassa vuosikymmenessä. Pääsyy tähän inarinsaamen kielen uhanalaistumiseen oli suomenkielinen koulutusjärjestelmä, suomenkielinen kansakoulu ja pakollinen oppivelvollisuus, joka sen myötä tuli koskemaan myös saamelaisia. Totta kai myöskin toinen maailmansota vaikutti inarisaamen kielen tilanteeseen aika radikaalisti. Inarista jouduttiin lähtemään evakkoon muutamaksi vuodeksi suomenkielisille alueille. Ja Lappi poltettiin ja se piti rakentaa uudestaan ja yhä enemmän suomalaisia ja suomenkielisiä muutti Inariin. Tällaiset asiat olivat vaikuttamassa siihen, että Inarin saamen kielen tilanne alkoi heiketä. Yleisesti ottaen voi sanoa, että 50-luvulla syntyneistä Inarin saamelaisista kaikki eivät enää oppineet inarin saamea äidinkielenään. 60-luvulla syntyneistä enää hyvin harva oppi sitä äidinkielenä. Sitten vähän tästä koulusta ja sen tuhoavasta voimasta inarin saamen kieleen. Tämähän on tunnettu asia ympäri koko maailman vähemmistöyhteisöjen. Inarisaamelaiset eivät ole ainoita, jotka ovat läpikäyneet tämän tragedian. Hyvin monet muutkin vähemmistöyhteisöt ja alkuperäiskansat ovat kokeneet sen saman. Eli kun 7-vuotias lapsi viedään omasta kodistaan,
omasta kulttuuristaan, oman perheensä luota ja eristetään omasta kielestään. Ja tehdään hänelle selväksi, että hänen kielellään ei ole mitään arvoa eikä tulevaisuutta. Niin se on erittäin tehokas tapa tappaa kieli. Tässä on otteita inarinsaamelaisen kirjailijan Iisakki Mattuksen kirjasta Eellin päällikis, elämän polku. Ja näissä otteissa kuvataan hänen tunteitaan siitä, kun hän joutui 7-vuotiaana suomenkieliseen asuntolakouluun. Luen tästä tämän viimeisen otteen. Luen sen ensin saameksi. Puaris oskovas olmos, sämmilit huanui, arvustalai ja täyjä eetai. Pahas voinga tait riivää, sämmiliin ilah laaha. Uatsuin kuulla täyjää, et mon hyene ei tule. Iitoolla upa olmotsinkin. Iisakki Mattus kertoo tässä suomalaisesta opettajastaan. Eli tämä opettaja arvosteli saamelaisia, käytti tällaista ilmausta, että saamelaisia riivaa paha henki. Heillä ei ole lakia. Ja tällaisia asioita pienet lapset saivat siis kuunnella koulussa vuosikausia. Tässä on Ilmari Mattuksen kotiarkistosta kuva kansakoululuokasta. Ja todellakin niin kuin kielentutkijat Tuve Skutnap-Kangas ja Ulla-Henrik Makka ovat eräässä artikkelissaan kirjoittaneet, niin enemmistökielisen koulun tuhoava voima vähemmistökieleen on valtavan vahva. Koulu voi tappaa kielen yksinään, vaikka se ei voi sitä yksinään pelastaakaan. Kaiken tämän seurauksena inarinsaamen kieli oli vuonna 1997 sellaisessa tilanteessa, että sillä oli 4 alle 30-vuotiaista puhujaa. Ja alle 50-vuotiaita aktiivisia puhujia oli hyvin vähän. Inarinsaamen kielestä puhuttiin hyvin vähän, siitä tiedettiin hyvin vähän. Se ei näkynyt eikä kuulunut juuri missään, juuri koskaan. Mutta vuosi 1997 oli inarinsaamen kielen historiassa sellainen vedenjakaja, jonka jälkeen kaikki muuttui. Nimittäin tänä vuonna perustettiin 2 inarinsaamenkielistä kielipesää, yksi Inarin ja toinen Ivalon kylälle. Ja mikä on kielipesä? Kielipesä on alle kouluikäisten lasten päivähoitopaikka, jossa lapsille puhutaan alusta asti vain ja ainoastaan sen alueen vähemmistökieltä. Se on siis vähemmistökielinen, varhainen, täydellinen kielikylpy. Lapset eivät siis alussa ymmärrä tätä kieltä, koska he tulevat yleensä perheestä, jossa on puhuttu vain enemmistökieltä, mutta siitä huolimatta heille puhutaan vain vähemmistökieltä ja sillä tavalla, että mitään ei käännetä enemmistökielelle. Ja tällä tavalla lapsi alkaa ymmärtää tätä uutta kieltä hyvin nopeasti. Muutamassa kuukaudessa hän ymmärtää jo kaiken tärkeimmän siitä, mitä hänelle sanotaan. Ja ajan mittaan hän alkaa puhua kieltä itsekin. Kielipesätoiminnan tavoitteena on lapsen kaksikielistyminen kouluikään mennessä. Ja laajempana tavoitteena on tietenkin elvyttää vähemmistökieli, jota vanhemmat eivät enää kotona ole pystyneet puhumaan lapsille. Kielipesän vaikutukset inarinsaamen kielen puhujayhteisöön olivat alusta alkaen hyvin merkittäviä ja radikaaleja. Vuodesta 2000 alkaen inarinsaame on ollut opetuskielenä peruskoulussa. Sillä siis opetetaan lähes kaikkia aineita. Alaluokilla 100% opetuksesta on inarinsaameksi ja sitten mitä ylemmälle luokkatasolle mennään, niin sen suurempi on suomen kielen osuus, mutta kuitenkin niin, että vielä yläkoulussakin opetetaan sekä inarinsaameksi että suomeksi. Inarinsaamen kieltä alettiin käyttää monissa perheissä ja monissa muissa sosiaalisissa verkostoissa kieli vaihtui. Ihmiset, jotka olivat ennen puhuneet keskenään suomea, alkoivat puhua inarinsaamea. Ja asia, johon viittasin jo meidän perheemme kohdalla, niin inarinsaamesta tuli hyvin nopeasti prestiisikieli Inarissa. Siitä tuli pop, siitä tuli cool.
Ihmiset alkoivat käyttää inarinsaamen pukua, antaa lapsilleen inarinsaamenkielisiä nimiä, opiskella inarinsaamea. Siitä tuli asia, jota haluttiin tavoitella. Tietoisuus inarinsaamen kielen olemassaolosta kasvoi niin Inarissa kuin muuallakin Suomessa ja varmasti myös koko saamelaisyhteisössä. Tähän mennessä noin 60 lasta on oppinut inarinsaamen kieltä kielipesissä. Ja se on valtavan suuri numero, vaikka 60 on ehkä numerona pieni, mutta kun muistetaan, että kielenpuhujia on maksimissaan 350, niin ymmärrätte, että tämä on valtavan merkittävä kehitys. Kielipesätoiminta loi myös uuden ongelman, ja se on tällainen kadotetun sukupolven tai menetetyn sukupolven ongelma. Kun tuli uusia lapsia, jotka alkoivat puhua inarinsaamea, niin samalla tuli ilmi se ongelma, että on aivan liian vähän työikäisiä, keski-ikäisiä kielenpuhujia. Eli oli lapsia ja oli vanhuksia, mutta niiden välistä puuttui kielenpuhujia, joita tarvittiin esimerkiksi opettajiksi ja oppimateriaalin tekijöiksi ja kielipesäopettajiksi. Ja tätä ongelmaa korjaamaan järjestettiin viime lukuvuonna tällainen täydentävä kielikoulutus aikuisille ihmisille. Se kesti vuoden, se oli tällainen intensiivinen kielikoulutus, eli nämä ihmiset ottivat vuoden vapaaksi töistään opiskellakseen koko vuoden inarinsaamen kieltä. Tämän koulutuksen järjesti Oulun yliopiston Kielakas-instituutti yhdessä Anaraskiela-Servin, eli inarinsaamen kielen yhdistyksen, ja paikallisen saamelaisalueen koulutuskeskuksen kanssa. Meillä oli mukana 17 aikuisopiskelijaa, suuri osa heistä oli opettajia, ja tavoitteena oli ei enempää eikä vähempää kuin opettaa inarinsaamen kieli heille yhden vuoden aikana niin, että he voisivat sen jälkeen käyttää sitä työelämässä. Tässä oli mukana ihan perinteistä akateemista, teoreettista kielenopetusta, mutta sen lisäksi oli esimerkiksi hyvin tärkeä osuus nimeltä kielimestarioppilasharjoittelu. Ja siinä oli kysymys siitä, että me etsimme ja värväsimme tällaisia vanhempia äidinkielisiä inarinsaamen kielen puhujia, jotka tämän vuoden ajan toimivat opiskelijoittemme kielimestareina, niin että opiskelijat tiettyinä päivinä kuukaudessa menivät näiden vanhempien kielenpuhujien luo tekemään kaikenlaisia saamelaiseen kulttuuriin liittyviä asioita, tai sitten vaan ihan istumaan keittiön pöydän ääressä. Joka tapauksessa koko päivä piti puhua inarinsaamen kieltä. Ja tämä kielimestariharjoittelu osoittautui erittäin merkittäväksi osaksi meidän koulutustamme. Opiskelijat pitivät siitä. Se oli heille paljon enemmän kuin kielen oppimista. He pääsivät sillä tavalla sisälle inarinsaamelaiseen kulttuuriin, historiaan, kuulivat muisteluksia vanhoista ajoista, kuulivat niiden ihmisten historiaa, joidenka lapsuudessa kielitilanne, inarinsaamen kielen tilanne oli ollut aivan erilainen ja niin edelleen. Tässä on meidän koulutuksemme viimeisenä päivänä otettu kuva, jossa on nämä 17 uutta kielenpuhujaa yhdessä opettajien ja kielimestareiden kanssa. Ja taas kerran 17 on pieni numero, mutta inarinsaamen kielen puhujayhteisössä 17 uutta koulutettua kielenpuhujaa on valtava parannus. No, sitten vähän laajempaa näkökulmaa. Mitä maailman kielille on juuri nyt tapahtumassa? Maailmassa arvioidaan olevan noin 7000 puhuttua kieltä. Niistä aika suuri osa sijaitsee ihan muualla kuin tässä meidän lähiympäristössämme, nimittäin Eurooppa on aika kieliköyhää aluetta, toisin kuin Aasia ja myös esimerkiksi Afrikka. On hyvin tärkeää ymmärtää, että meidän länsimainen käsityksemme siitä, mikä kieli on pieni ja mikä suuri, on aika vääristynyt. 95% näistä 7000 kielestä on sellaisia, että niillä on alle 1 miljoona puhujaa.
Ja jos katsotaan kaikkien kielten keskimääräinen puhujamäärä, niin se on 5000 tai 6000 henkeä. Tässä mittakaavassa on ymmärrettävä, että meidän kieli on suorastaan valtavan suuri kieli. Mutta tämä maailman 7000 kieltä ei tule välttämättä olemaan tilanne kovin kauan. Nimittäin eri tutkijoiden mukaan 50% tai jopa 95% maailman kielistä on vaarassa kadota vuoteen 2100 mennessä. Eli optimistisimmat arviot ovat 50% ja pessimistisimmät 95%. UNESCO on määritellyt kielten uhanalaisuutta tällaisella 6-portaisella asteikolla. Kieli voi siis olla turvassa, tai se voi olla haavoittuvainen, eli mahdollisesti uhanalaistuva. Tai sitten se voi olla uhanalainen, tai vakavasti uhanalainen, kriittisesti uhanalainen, tai kadonnut. Ja olen merkinnyt tässä punaisella ne uhanalaisuuden asteet, jotka voivat tällä hetkellä päteä meidän kielen tilanteeseen. Definitely endangered. Se tarkoittaa sitä tilannetta, jossa lapset eivät enää opi kieltä kotikielenä. Ja severely endangered tarkoittaa tilannetta, jossa nuoret vanhemmat eivät enää osaa kieltä, vaan se alkaa olla jo keski-ikäisten ja vanhusten kieli. Kaikista tärkeintä kielen tilannetta ja uhanalaisuutta arvioitaessa on tarkastella sitä, miten kieli siirtyy sukupolvelta toiselle. Ja tämähän on asia, joka luonnostaan tapahtuu kotona vanhemmilta lapsille tai ehkä isovanhemmilta lapsille. Ja mitä tarkoittaa sitten kielen siirtyminen? Se tarkoittaa sitä, että kieliyhteisöön kuuluva lapsi oppii tämän kyseisen kielen aktiivisesti omassa lapsuudessaan. Ja mitä tarkoittaa sitten aktiivisesti? Se tarkoittaa sitä, että lapsi ei ainoastaan ymmärrä kieltä, mutta hän puhuu sitä itse. Eikä hän puhu sitä vain muutamaa fraasia tai yksittäisiä sanoja, vaan hän pystyy puhumaan kieltä kokonaisilla lauseilla. Ja hän myöskin käyttää sitä kieltä säännöllisesti, ainakin joissain tilanteissa ja joidenkin ihmisten kanssa. Aika usein ymmärretään väärin se, millä tavalla lapsi voi oppia kielen. Se, että lapsi oppii kielen aktiivisesti, edellyttää sitä, että hän on jatkuvasti säännöllisesti tilanteessa, joissa hänelle puhutaan tätä kieltä ja joissa hänen myös odotetaan itse puhuvan tätä kieltä. Eli kielen täytyy olla ihan kunnollisen säännöllisen kommunikaatiokielen asemassa, jotta lapsi voisi oppia kielen aktiivisesti. Käytännössä, jos ajattelemme modernia länsimaista yhteiskuntaa, niin kieli voi siirtyä lapsille kolmella tavalla. Se voi siirtyä kotona niin, että vanhemmat puhuvat kieltä lapsille. Ja tämä on totta kai ehdottomasti tehokkain tapa siirtää kieli. Toiseksi se voi siirtyä kielipesässä tai kielikylvyssä, joka toimii oikealla tavalla, niin kuin sen pitäisi toimia. Ja kolmanneksi se voi siirtyä sillä tavalla, että tämän kielen kautta opetetaan koulussa eri oppiaineita. Siis ei sitä, että kieltä opetetaan lapsille koulussa, vaan että tällä kielellä opetetaan lapsille koulussa eri oppiaineita. Sitten vähän siitä, että mikä maailman kielten revitalisaatiossa usein menee pieleen. On ihan tutkimuskirjallisuudessa tunnettu tosiasia, että kuten jo sanoin, suurin osa maailman kielenelvytysprosesseista ei johda siihen, että lapset alkaisivat uudestaan puhua kieltä. Totta kai tapahtuu jotain kehitystä eteenpäin ja kaikki revitalisaatio on hyväksi, mutta joka tapauksessa yleensä se tavoite ei täyty, että kieli saataisiin takaisin lasten kieleksi. Ja tässä ensimmäinen, olen koonnut tähän joitakin syitä. Tässä ei suinkaan ole kaikki syyt. Ensimmäinen
niistä, mitkä haluan nostaa esille, on nimenomaan tämä kielen siirtymisen väärin ymmärtäminen. On hyvin yleinen harhaluulo ihan kaikissa tai melkein kaikissa maailman vähemmistökieliyhteisöissä, että kieli voidaan siirtää lapsille perinteisen kouluopetuksen keinoilla. Sillä, että kieltä opetetaan lapsille tunti viikossa tai 2 tuntia viikossa tai 3 tuntia viikossa lastentarhassa tai koulussa. Ja tämä on todellakin harhaluulo. Jos on kysymys uhanalaisesta vähemmistökielestä, jota lapsi ei puhu kotona eikä ehkä kuulekaan kotona, niin tällä tavalla kieltä ei voida lapsille siirtää. Toinen hyvin tavallinen kompastuskivi on se, että revitalisaatio jää hyvin pienen joukon tehtäväksi. Esimerkiksi kieliaktivistien, opettajien, poliitikkojen. Eli niin sanotut tavalliset ihmiset eivät sitoudu revitalisaatioon. He ajattelevat, että se on muiden asia. Ja kolmas hyvin tavallinen ongelma on se, että kielen siirtymistä ei oteta kielen elvytyksen prioriteetiksi. Ei ymmärretä sitä riittävästi, että lasten ja lasten kielen omaksumisen täytyy olla kaiken A ja O. Sen täytyy olla pohja, jonka päälle rakennetaan kaikki muu revitalisaatio. Jos sitä pohjaa, kielitaitoisia lapsia ei ole, millään muilla revitalisaatiokeinoilla ei ole tulevaisuutta. Sitten tällainen ongelma, että puhutaan paljon kielestä, mutta ei puhuta kieltä. Se on erittäin tavallinen ongelma maailman vähemmistökieliyhteisöissä. Olen nyt ottanut tähän esimerkiksi kieliaktivistit. Jos esimerkiksi kieliaktivistit eivät puhu kieltä keskenään, jos kieliaktivistit eivät puhu kieltä omille lapsilleen, niin miten he voivat olettaa, että muut tekisivät sen? Jos esimerkiksi kongresseissa ja seminaareissa, jotka järjestetään vähemmistökielen revitalisaation ympärille, jos niissä kongresseissa ja seminaareissa puhutaan vain enemmistökieltä, niin miten voidaan olettaa, että kieli elpyisi? Kieltä täytyy puhua. Ja tämä on minusta asia, joka on ehkä kaikista ratkaisevin syy siihen, että inarinsaamen kieli on elpynyt niin tehokkaasti. Inarinsaamen kielen aktivistit ja myös tavalliset kielenpuhujat ovat ottaneet sen asian, ovat sisäistäneet sen asian, että meidän täytyy puhua inarinsaamea aina, kun se on mahdollista, joka ikisessä tilanteessa, jossa me voimme. Siitä huolimatta, että se tietyllä tavalla rajaa, silloin jää ulkopuolelle ihmisiä, jotka eivät osaa inarinsaamea. Mutta se on pienempi paha kuin se, että puhuttaisiin aina enemmistökieltä. Ainoastaan kieltä puhumalla sitä voidaan elvyttää. Sitten hyvin usein puuttuu tällainen kriittinen arviointi tähän revitalisaatioon liittyen. Kieltä elvytetään, tehdään vähän sitä, vähän tätä, mutta ei mietitä eikä pysähdytä keskustelemaan siitä, että mihin me pyrimme, mikä meidän tavoite on ja millaisilla revitalisaatiomenetelmillä me voimme päästä siihen tavoitteeseen. Käytämmekö me riittäviä metodeja vai emmekö? Hyvin tavallinen ongelma revitalisaation liittyen on myös se, että katsotaan liikaa menneeseen, kun pitäisi katsoa eteenpäin. Revitalisaatio ei tarkoita, eikä se voi tarkoittaa sitä, että pyritään palaamaan tilanteeseen, joka esimerkiksi kieliyhteisössä on vallinnut 50 vuotta sitten tai 100 vuotta sitten. Se on utopiaa. Revitalisaatio tarkoittaa aika usein modernisaatiota vähemmistökielellä. Täytyy tehdä jotain aivan uutta sen sijaan, että palattaisiin vanhaan. Ja se, että tehdään uutta, modernisoidutaan, katsotaan eteenpäin, se vaatii toleranssia. Ja tämä toleranssi on myös asia, jonka takia uskon, että inarinsaamen kieli on elpynyt. Inarinsaamen kielen yhteisössä on ymmärretty se, että kieli ei voi pysyä samana. Kieli muuttuu.
ihan niin kuin kaikki muukin kulttuuri muuttuu. Ei voida olettaa, että me pystymme revitalisoimaan sen saman kielen, jota meidän esi-isät, isovanhemmat puhui. Ja jos lähdetään siitä, että tärkeintä on kielen puhtaus, se, että kieli pysyy samana, niin silloin ei ole perspektiivejä revitalisoida kieltä. Eli on hyvin tärkeää hyväksyä muutos. Se on erittäin olennaista kielen revitalisaatiossa. Ja tämän muutoksen hyväksyminen ei ole suinkaan helppoa aina vähemmistöyhteisöissä. Melkein kaikissa vähemmistöyhteisöissä käydään tällaista debattia, että onko tämä kieli, mitä opetetaan koulussa, onko se kunnon kieltä? Pitäisikö opettaa jotain muuta kieltä? Onko tämä uusi sana, joka on nyt keksitty, niin onko se hyvä sana? Vai olisiko jossain historiasta löydettävissä joku parempi sana? Ja voiko vähemmistökielellä tehdä rap-musiikkia vai onko se jumalan pilkkaa? Tämmöisiä kysymyksiä vähemmistökielen revitalisaatio herättää melkein joka yhteisössä. No niin, miksi meidän kielen revitalisaatiossa ei ole yhtään aikaa odottaa? Siksi, että kielen revitalisaatio tulee sitä vaikeammaksi, mitä vähemmän yhteisössä on sellaista luonnollista kielitaitoa, eli äidinkielisiä kielenpuhujia. Ja jos nyt tarkastellaan meidän kielen nykytilannetta, niin niitä on tällä hetkellä vielä monta kymmentä tuhatta. Mutta 10 vuoden päästä, saatikaan 20 vuoden päästä, näitä äidinkielisiä kielenpuhujia tulee olemaan paljon vähemmän. Ja revitalisaatio käy koko ajan vaikeammaksi. Tästä Inarin saamme olkoon taas esimerkkinä. Kun kieltä alettiin elvyttää, oli jatkuvasti konkreettinen pula ihmisistä, jotka voisivat tehdä tämän työn. Esimerkiksi toimia opettajina, kielipesäopettajina, tehdä oppimateriaalia, kääntää tekstejä. Koska kielitaito oli jo niin kaukana, äidinkieliset kielenpuhujat olivat jo keski-ikäisiä ja vanhuksia. Eli en suosittele meidän kielen kieliyhteisöä odottamaan niin pitkälle. Niin. Eli aikaa odottamiseen ei todellakaan ole. Maailmassa on esimerkkejä kielistä, jotka on elvytetty kuolleista. Eli kielet ovat jo menettäneet aseman ihmisten puhumana kielenä, mutta ne on siitä huolimatta saatu elvytettyä. Esimerkiksi heprean kieli. Mutta minä en todellakaan suosittele meidän kielen puhujayhteisöä odottamaan siihen saakka, koska se on hyvin vaikea. Revitalisaatio on aina vaikea prosessi, mutta se on sitä vaikeampi, mitä vähemmän äidinkielisiä kielenpuhujia on jäljellä. Ja kaiken sen perusteella, mitä itse olen nähnyt vähemmistökieliyhteisöissä täällä Pohjois-Kalotilla ja toisaalta Venäjällä, ja lukenut muiden maailman vähemmistökielten elvyttämisestä, niin olen koonnut tällaisia suosituksia siitä, mitä minä suosittelisin meidän kielen revitalisaation suhteen juuri nyt tehtäväksi. Ensinnäkin olisi hyvin tärkeää arvioida tai keskustella sitä, että mihin pyritään meidän kielen revitalisaatiolla. Onko tavoitteena se, että meidän kielestä tulisi taas lasten kieli ja perheiden kieli? Ja jos se on tavoite, niin miten nämä tämänhetkiset revitalisaatiomenetelmät tukevat tätä tavoitetta? Voidaanko niillä päästä siihen vai ei? Ja tästä olisi mukava keskustella teidän kanssa, ja ehkä tänään ja huomenna tuleekin aikaa siihen. No niin, jos tavoitteena on se, että meidän kielestä tulisi taas lasten kieli, niin suosittelisin teitä vakavasti perustamaan meidänkielisiä kielipesiä kaikille kielen pääpuhuma-alueille. Ja samaan aikaan suunnittelemaan sitä, miten meidän kielestä saataisiin koulun opetuskieli. Ei ainoastaan opetettava kieli, vaan opetuskieli. Kuten olemme tänäänkin jo kuulleet muun muassa Jarmon esitelmästä, niin meidänkieliset kielipesät ja meidänkielinen kouluopetus ovat aivan mahdollisia asioita. Ja jos te ajattelette, että se on utopiaa, se on mahdotonta, että meidän kielellä alettaisiin opettaa matematiikkaa ja historiaa, niin haluaisin kuulla, että miksi? Miksi se olisi utopiaa? Tänä päivänä minun poikani, joka opiskelee tai käy inarinsaamenkielistä ensimmäistä luokkaa Inarissa,
Hänellä on lukujärjestyksessä inarin saamen kielellä opetettua liikuntaa, inarin saamen kielellä opetettua uskontoa, inarin saamen kielellä opetettua ympäristötietoa. Kaikki tämä on mahdollista inarin saamen kielellä, jota puhuu 350 ihmistä. Miksi se ei olisi mahdollista meidän kielellä, jolla on monta kymmentä tuhatta puhujaa? Jos joku sanoo teille, että meidän kieli ei sovi koulun opetuskieleksi, niin kysykää häneltä miksi. Vaatikaa hyvät perustelut siihen, koska sellaisia perusteluja ei oikeasti voi olla olemassa. Sitten on hyvin tärkeää, että sen lisäksi, että kieltä aletaan elvyttää kielipesässä ja koulussa, niin yritetään pureutua myös sinne perheisiin. Pitäisi järjestää tällaista kielikoulutusta nuorille aikuisille, ihmisille, joista kohta tulee vanhempia, niin että he voisivat ehkä oppia kielen tai vahvistaa kieltä niin hyvin, että he alkaisivat puhua sitä omissa perheissään. Sitten suosittelen lämpimästi myös tällaista täydentävää kielikoulutusta opettajille, mistä kerroin inarinsaamen kielen yhteisössä. Ja varmasti on tärkeää myöskin jakaa tietoa kaksikielisyydestä, koska kaksikielisyydestä vallitsee edelleenkin myöskin Ruotsissa paljon väärää käsitystä. Kuvitellaan, että lapsista tulee puolikielisiä. Kuvitellaan, että lapsi ei voi oppia yhtä aikaa monta kieltä. Kuvitellaan, että jos lapselle opetetaan matematiikkaa meidän kielellä, niin hän ei menesty ruotsalaisessa yhteiskunnassa ja niin edelleen. Harhaluuloja, joita pitäisi korjata. Meidän kieli käy koulun opetuskieleksi, lasten kieleksi, harrastusten kieleksi aivan yhtä hyvin kuin inarinsaame tai suomi tai englanti tai ruotsi tai bahasa indonesia. Meidän kieli käy kaikkeen. Kiitos huomiostanne. Sarjoja. Minun nimi on Sarjoja ja minä olen Matarin kunnasta tulen. Minä olen kulttuuripedagogi ja språkambassadööri meidän kielellä ja suomen kielellä. Ja kiitos, tämä oli tosi hyvää tietoa. Minä ajattelin tuosta, kun sinä sanoit, että inarin kieli on prestiisi ja kult. Ja se on sama, mitä voi meidän kielelle tehdä, että tehdä se houkuttelevaksi. Ja oikeastaan sitä työtä me jo tehdään, että meidän kielellä on tehty lastenohjelmia, TVC:n ja radion esimerkiksi, niin minä olen huomannut se jo lasten parissa, että ne lapset, jotka osaa tätä kieltä, niin toisten mielestä se on niin kuin, ne saa tehdä hauskoja asioita. Ja jahaa, tyfovara filmstjärna, varför kan inte jag vara med? Että se on myös meidän kielellä käynyt, että se on niin kuin jotakin mahtavaa, kun osaa meidän kieltä. Että lasten parissa on jo tämmöinen ajattelu. Ja siinä on paljon just TV ja radio tehnyt niin kuin hyvää työtä. Sitten toinen juttu, mitä meinasin sanoa, niin minä olen ollut töissä tämmöisessä kieli- ja kulttuurikoulussa. Minun entinen kollega istui tässä vieressä Suomen puolelta. Ja meillä oli sillä, että meillä oli yhteinen koulu suomalaisille ja ruottalaisille lapsille Ruotin pellossa. Ja siellä oli just tämä, mistä sinä kerroit, että niin opiskeltiin aineita kielellä. Et silloin kun lapset oli ruottalaisen opettajan tykönä, niin siellä puhuttiin ruottia ja opiskeltiin vaikka historia ruottiksi. Ja sitten kun ne meni suomalaisella opettajan tykö, niin siellä puhuttiin sitten suomea. Ja tämä projekti, tämä oli EU-projekti ja se kesti 5 vuotta. Ja tämän jälkeen sitten Ruotin pellon koulu pantiin kiinni ja nämä lapset alkoi Svanstenin kouluun. Niin kaikki nämä ruotsalaiset lapset oli oppinut suomen kieltä, enemmän tai vähemmän. Ja nyt kun Svanstenissa kysyy esimerkiksi lapsilta, että kuka osaa täällä meidän kieltä, niin nämä lapset on sitä aina käynyt ylös, joka on käynyt tämän pellon kielen ja kulttuurikoulun. Että paljon voi tehdä paljon tämän kielen hyväksi, meidän kielen hyväksi, mutta se vaatii paljon työtä. Just tätä, mitä sinä puhuit. Kiitos. Joo, minä brukan välistä olla meidän raatiossa töissä. Ja juuri nyt minä olen yhdessä projektissa, me haemme sanoja, sanakirjan, meidän kielen sanoja. Ja minä halusin vain sanoa tästä, kun minulla on ollut se mielipite, että lapsia ei mene, niille ei mene pakottaa, jos sen pakolla tekee niin kuin koulussa, että nyt me luemme meidän kieltä, sulla on pakko oppia tämän. Minä olen ollut aina vähän sen vastaan sitä ja siitä minä olen saanut kuulla, että miksi Eeva, sinä olet sitä vastaan, että
Siihen poriset itse sinun lapsitten kanssa meidän kieltä ja siihen haluat, siihen pidetään niin, niin tärkeänä, että miksi sä olet sitä vastaan. Ja tämä tuntuu oikein, nyt kun sinä Annika puhuit tästä, että opettaa lapsille meidän kieltä tai että lukea muita aineita, mutta että tehdään sen meidän kielellä. Sehän on aivan, se on aivan eri asia. Siksi kun sitten tämä fokus ei ole niin kuin meidän kielen päälle, että nyt meillä on nyt pakko lukea tätä kieltä. Kun me fokus on, että nyt meillä on historia, nyt me luemme historiaa, mutta me teemme sen meidän kielellä. Se tulee aivan eri asia. Ja sen päälle minä uskon paljon, paljon enemmän kuin että sanoa lapselle, että nyt teillä on pakko tehdä tätä. Kun senhän kaikki tietää, että kun lapset, kun niitä pakottaa johonkin, niin ne panevat vastaan heti. Että se on aika, että tehdään sen niin luonnollisesti kuin mahdollista ja käyttää sitä. Että minä tulin oikein iloiseksi, että kun minä sain kuulla tämän, kun se on niin kuin aivan mitä minä olen itsekin tuntenut ja jollakin lailla hunteerannut, että se täytyy tulla luonnollisesti ja siinä täytyy olla iloa. Mm-hmm. Että se ei saa olla mikään semmoinen, että nyt kieli on kuolemassa. Joo. Kaikki häätyy nyt niin kuin pakolla. Mm. Täytyy piiskalla jollakin mallin opettaa, että se ei toimi. Niin. Joo. Se on nimenomaan se merkittävä ero, että onko kieli semmoinen objekti, jota opetetaan, vai onko se väline, jolla eletään ihan tavallista elämää. Ja varmasti se on juuri niin kuin sanot, että se, että kieli on tämmöinen objekti, jota opetetaan, silloin siitä on hyvin vaikea tehdä mielekästä. Tai täytyy tehdä paljon töitä sen eteen, että siitä tulisi mielekästä. Mutta kun kieli on väline, jolla tarkastellaan maailmaa ja eletään ihan tavallista elämää, leikitään siellä kielipesässä, opiskellaan sitä historiaa siellä koulussa, se on totta kai se on mielekästä, koska sen avulla ja sen kautta silloin toimitaan, eikä ainoastaan opetella. Ja tämähän on asia, mitä muun muassa Suomessa on puhuttu ruotsin kielen opetuksesta paljon. Eli se, että ruotsin kieli on meillä sellainen opetettava aine, ja on paljon ihmisiä, jotka, tai varsinkin nuoriso, ei välttämättä näe sitä mielekkäänä. Silloin sitä vastaan purnataan, että miksi meidän pitää opiskella ruotsia. Mutta jos siitä ruotsin kielestä tehtäisiin sellainen väline, jolla tehdään jotakin muutakin kuin pelkästään opiskellaan kieltä kielen takia, niin minä uskon, että ruotsin kieli olisi Suomessa paljon suositumpi. Ja ehkä minäkin nyt puhuisin teille ruotsia, jos olisin itse saanut jotakin muuta opetusta koulussa kuin pelkkää kielen opetusta. Minä hunteerasin vain tätä, että kun sanoo, että kun se on pakollinen meidän kieli, että lapset reagoivat, niin kuin, että se, ne ei siitä tykkää ja ne varsin tulee semmoinen vastuus, että emme me sitä halva oppia. Mutta kun katsoo, minä en tiedä kuinka monta ainetta koulussa on, vaikka minä olen ollut opettajana, mutta kaikki muut aineet on pakolliset. Englantin kieli on pakollinen, matematiikka on pakollinen. Että minusta tuntuu, että se häätyy jollakin lailla olla, että sen saapi sen hyväksymisen, että me vanhimmat ja että ne entiset polvet hyväksyvät sen, että ei se meidän kieli ollut huonoksi. Mm-hmm. Minä olen tänä päivänä juuri kohannut henkilöitä täällä ympärillä, jotka vieläkin häpeävät sen meidän kielen, jotka sanovat, että no, me emme oikeastaan osaa kumpaakaan, ei ruottia eikä meidän kieltä. Mm-hmm. Ja miehän oijasta niitä ja sanon, että no, kyllä tämä nyt hourautta, pojat, että te osaatte molemmat kauhean hyvin. Te olette kaksikieliset ja täydellisesti. Mm. Että se on vieläkin se häpeäminen, että millä sen saapi ylös. Joo, se on tuo häpeä ja monet muut tällaiset psyykkiset asiat. Niin ne on myöskin realiteetteja kielen elvytyksessä. Eli täytyy päästä yli aika monista vanhoista asenteista. Ja kyllä Inarissakin on törmätty tähän, että siellä on esimerkiksi vanhoja ihmisiä edelleen, jotka eivät, jos he tapaavat kielipesässä Inarin saamen kieltä oppineita lapsia, niin he eivät ehkä pysty puhumaan niille saamea, koska heillä on niin syvällä se ajatus, että saamea ei voi puhua lapsille tai että sitä ei kannata puhua lapsille. Ja sitten on tärkeää se, että se seuraava sukupolvi ottaa enemmän vastuuta asiasta. Vanhoja ihmisiä ja heidän asenteita ei voi ehkä enää muuttaa, mutta
uusista sukupolvista täytyy kasvattaa sitten toisenlaisia.